Meiltä Lappeenrannan kampukselta löytyy tällaisia pelastustauluja, mistä löytyy ohjeita, miten toimia onnettomuus- ja vaaratilanteessa. Tärkeimpänä sieltä löytyy hätänumero, mihin soittaa siinä vaiheessa, kun havaitsee tulipalon. Sen lisäksi osoitetieto, mitä hätäkeskus kysyy, kun sinne soitetaan. Ja sitten löytyy tämän alueen poistumistaulu, missä on lähimmät hätäpoistumistiet merkattu rakennuksesta. Lisäksi sammuttimet löytyy siitä samasta kuvasta. Eli poistumistilanteessa käytetään sitä lähintä hätäpoistumistietä ja poistutaan rakennuksesta. Poistuminen voi tapahtua joko viereiseen rakennukseen, jossa ei ole hälytystä, tai sitten lähimmälle kokoontumispaikalle. Huomio, huomio. Seuraa turvallisuuskuulutus. Kiinteistö tyhjennetään turvallisuussyistä. Kaikkia pyydetään poistumaan kiinteistöstä lähintä uloskäyntiä käyttäen. Älkää turvallisuussyistä käyttäkö hissejä. Can we have your attention, please? This is an important announcement to all. The building will be evacuated for safety reasons. Please stay calm and leave the building using the emergency exits. For your own safety, please do not use the lifts. Ja kun hätätilanteen sattuessa kaikki noudatatte kiltisti annettuja turvallisuusohjeita ja poistutte paikalta, niin kaikilla on turvallisempaa opiskella ja oleskella kampuksen alueella ja meidän ei tarvitse tulla pelastamaan ketään sisältä asti. Ensimmäisenä sammutin otetaan pois seinätelineestä, nostetaan lattialle eteen. Napakka ote sokasta ja irrotetaan sokka. Tämän jälkeen sammuttimen voi ottaa kantoon alapuolen mustasta kahvasta. Letku päästä kiinni, ruvetaan lähestymään palavaa kohdetta ja muutama metri ennen kohdetta ruvetaan sammuttamaan liekkien alajuureen ja heiluvalla liikkeellä. Ja heti kun tuli on sammunut, niin lopetetaan, jotta jää vielä sitten mahdollisesti uutta syttymistä varten sammuttimeen sammutusainetta. Esimerkiksi rasvapalon tapauksessa ei kannata vedellä lähteä sammuttamaan, koska vesi vaan yllyttää sitä paloa. Ja siinä tapauksessa käytetään sammutuspeitettä. Ja kun se roikkuu siinä seinällä esimerkiksi keittiössä, niin se napakasti hihnosta kiinni ja vedetään pois. Ja avataan peitto. Ja sitten tälleen käännetään kädet peiton taakse suojaksi ja suojataan itseä peittoa ja jalalla pitää tukeasti peittoa maata vasten, että on peiton takana hyvin suojassa. Ja sitten lähtee hitaasti ja varovasti kompastelematta etenemään kohti palavaa kohdetta. Ja kun sitä lähestytään, niin peitto rohkeasti yli. Vedetään napakasti tänne taakse. Ja kun palo on sammunut, peittoa ei nosteta tästä ylös, että se sytyy uudestaan. Ja jätetään tähän ja soitetaan palokunta hätäkeskuksen kautta paikalle tarkistamaan tilanne, että kaikki on varmasti hyvin. Ja haluaisin esitellä teille ensiapukaappia. Näitä kaappeja löytyy sekä Labin että LUTin pääauloista, laboratorioista sekä näillä merkeillä varustetuista paikoista. Näistä kaapeista löytyy tyypillisimpiin pikkuhavereihin tarvittavat tuotteet sekä silmähuude. Tarvittaessa muista käyttää. Tässä mulla on kädessä AED-laite, eli defibrillaattori tai niin kuin suomen kielen toimisto sen määrittää, sydäniskuri. Ja AED-laite on ainoa laite, jolla me voidaan poistaa elottomalta ihmiseltä tappava rytmihäiriö. Laitteet on suunniteltu idioottivarmoiksi, näitä osaa käyttää lapsikin. Täällä on tasan 2 nappulaa ja kone neuvoo aina eteenpäin käyttäjänsä, että mitä milloinkin pitää tehdä.
Paketista löytyy myös kuivausrättiä ja raakkaterää. Rätillä on tarkoitus kuivata autettavan ihmisen rintakehä, jos se on märkä, että me saadaan kunnon kontakti iskuelektrodeille. Ja tällä terällä on tarkoitus poistaa mahdollinen karvotus siitä rintakehältä, että me saadaan jälleen kerran hyvä kontakti ihon ja sen elektrodin väliin. Koneet on erinäköisiä riippuen valmistajasta, mutta toimintaperiaate on kaikissa sama. Paketissa on mukana äsken mainitut rätit ja terät ja sen lisäksi on ne iskuelektrodit. Eli koneessa lukee avaa kansi ja kun kannen avaa, niin kannen alta löytyy itse laite ja iskulätkät. Ja täältä löytyy päälle nappula. Kun siitä painaa, niin kone rupeaa ohjaamaan käyttäjäänsä, neuvoo eteenpäin askel askeleelta, mitä pitää tehdä. Tulipalon sattuessa auton loukkaantuneet tai liikuntarajoitteiset turvaan. Herättele potilasta huutelemalla tai kipua tuottamalla. Avaa hengitystiet leukapielistä kääntämällä. Tunnustele hengitys kämmenselällä tai poskella. Jos potilas hengittää, on hän tajuton. Käännä potilas kylkiasentoon. Soita 112. Jää potilaan luokse. Jos potilas ei hengitä, on hän eloton. Aloita painelu. Soita 112. Selvitä defibrillaattorin sijainti ja hae se. Defibrillaattori ohjeistaa elvytyksessä. Eli poistumisteiden osalta on tärkeää muistaa pitää ne vapaana ja palo-ovet suljettuina.